Sanna med 3-0, ensimmäinen erä, 100 meter Häkkö och första hitet. Tampereen Pyrinnön, Vilma Väliharju kärjessä. Ja sitten sieltä tulee Mirja Mahlamuori, Lapparannan urheilumiehet kakkosena. Ja näin kolmantena on... Här kommer löparamäätä, se tullaan ja siinä on Minea Fogelhoven, se on Tapio, mutta hänen ulkopuolella on Vilma Väliharju ja siinä on Fogelhoven Väliharju ja Liina Tervo.